Tervetuloa seuraavaan mun treeniviikkoa. Pääsit tänne pelipaikoille, eli me ollaan täällä Suvisaariston uimarannalla. Niitä on siis Hanika uimaranta. Niin se on. No, tomato. Suvisaariston uimaranta. Pyhän kun ajatteli sitten sen kanssa. Täällä on tämmönen kiva, rauhallinen ulkosali ja katsotaan mitä keksitään. Tarkoitus olisi tehdä jotain ihan semmoista perus treeniä vaan tälleen maanantai-aamulle. Mä tulin tuolla mun Chygällä, tossa on mun uljas ratsu. Nyt olisi tarkoitus hyökkää noitten laitteiden kimppuun ja katsotaan mitä keksitään tänään. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna... Missä olisi treeni taputeltuna ja jos tää kuva heiluu, niin tässä on mun toinen kuvan vakaaja ja pahoittelut jos vähän tärisee tää kuva, mutta ei anneta se häiritä. Tein alkuun vähän leukoi 4 eri otteella. Tulee vähän variaatioa siihen. Sitten tein kyykkyjä ihan kevyesti muutama sarja ja sitten penkkilaitetta. Niin semmonen 3-4 sarjaa ja 10-15 toistoa. Tommonen ihan perus suoria sarjoja vaan tekee hyvää tälleen maanantai-aamusta. Saada vähän nesteit liikkeelle kroppaa. Ja dikkaa kyllä tosi paljon ulkon treenaamisesta. Varsinkin nyt kun lumet on sulanut ja täällä on silleen jo sellainen ihan siedettävä ilma Nyt kyllä näpit jäätyy, että pakko laittaa puhelin kohta taskuun ja hanskat käteen. Mut joo, kyllä toi ympäristö vaikuttaa paljon siihen treeniin. Mä oon täällä rantsus nyt ton treenin jälkeen, niin sitä on niin siistiä. Ja hei, pistä alas kommenttia, että tykkääksä sä enemmän treenaa ulkona vai sisällä? Ja et vaikuttaako sille ylipäätään treeniympäristö sun sellaiseen treenimotivaatioon? Jos on vielä tehnyt, niin laita ihmeessä kanavatilaukseen, et katsotaan mitä mä keksin tämmösiä erilaisia liikkumiseen ja hyvinvointiin liittyviä videoita tänne. Hyvää huomenta vaan kaikille ja tänään on tiistai-päivä, eli päivä 2 mun treeniviikosta ja heräsin tossa vähän ennen 7 ja nyt kello on 7.50 ja vähän aamupalaa naamariin ja keitetään vähän kahvia ja sit lähdetään tänään olisi juoksupäivä itse asiassa. Joo, eka totta kai vähän juffea naamariin ja katsotaan viikonloppu UFC:t ja katsotaan Israel Adesanya comebackia. Se on joutunut nyt tuollaiseen Fight Night-korttiin tonne noin. Katsotaan, että lähteekö tästä takas nousuun. Toivotaan. No ei nyt ollut ihan Adesanyan matsi tällä kertaa, mutta ei aina tässä haittaa. Muuten oli ihan hullu kortti. Ihan vitsi hyvä. Siis vitsi mikä sää täällä on. Ihan täydellinen juoksukeli. Joo, siis ette ikinä arvaa. Mä juoksin tähän samalle ulkosalille, missä mä olin eilen treenaa. Niin mä menin eilen himaa täältä. Niin mulla oli vaan siinä mun U-lukossa niin se pelkkä U, että mulla ei ollut sitä lukkoa mukana. Niin funtsikaa, että sitten joku neropatti oli jättänyt että se oli täällä. Mitä helvettiä. Nyt on saatu viestikapula takaisin. Siis niin hyvä fiilis. Niin hyvä fiilis. Vedin varmaan joku semmonen, mä en tiedä 7 kilsaa tai jotain. Aika reipasta vauhtia. Mä en oo nyt käyttänyt ollenkaan kelloa. Ja jotenkin se on vaan niin kuin rentoa silleen juosta ilmasta kelloa. Tai ainakin tällä hetkellä. Että kyllä mä varmaan jossain vaiheessa
hommaa jonkun uuden kellon ja sit siitä on taas kiva chiikailla kaikkea dataa. Tänä vuonna olisi tavoite juosta maratoni. Elokuussa Helsinki maratoni. Mä juoksin sen viime vuonna kanssa ja aika taisi olla joku 40. Nyt olisi tavoite lähteä sitä parantaa, että alle 4 menee ainakin. Että se, että kuinka paljon, niin se jää nähtäväksi. Mut kondis ainakin tuntuu hyvältä ja juoksut rullaa. Niin enteilee hyvää. Nyt mennään vähän mennään palautuu ja syömään ja lähdetään vähän duuniin. Niin ja laitetaan se fillari lukkoon. No niin, se olisi torstai-aamu ja torstai toivoa täynnä ja eilen oli siis lepopäivä. Välillä pitää levätä, että jaksaa painaa taas eteenpäin. Ja nyt vähän aamupalaa naamariin ja sit lähdetään taas eteneen. Eli tänään on treenipäivä. Mä oon ihan ladattu. Voisi juosta vaikka antiloopin kiinni tällä hetkellä. Otetaan tosta toi fillari ja lähdetään liikkumaan. Tuli eka ottaa muutama uuden TikTok-videon tässä ja tää on siisti mesta. Takas tonne maankamaralle ja sit oikeesti treenaamaan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Ai ettekä tuntuu hyvältä. 3 kiekkaa tuommoista naputtelua, hallintaa, vähän sykettä ylös, lihasduunia, liikkuvuutta. Kaikki tulee vähän niinku samassa. Just et jos nämä mun treenit näyttää liian vaikealta, aloita jostain helpommasta. Sama se on vähän niinku kaikessa, että älä heti yritä niinku sitä kaikista vaikeinta ja niinku siisteintä juttuja. Tää treeni on mullekin siis haastava ja mä vasta harjoittelen tätä. Et aloita silleen kevyesti, sama juoksu. Et jos se juoksu on raskasta tai tuntuu niinku vaikealta, niin kävele eka. Tiedätkö sä, kävele vaikka 0,5 tuntia. Sitten ottaa muutama juoksuaskeleen ja katsoo miltä se tuntuu. Et kyllä se siitä ihan varmasti kehittyy pikkuhiljaa. Minä ja mun kaikki tilaajat ollaan täällä näin. Jengi tuli chiikaan mun treeneen. Nyt lähdetään himaa taas totta kai syömään ja suihkuun. Ja sit mä menen itse asiassa itse tänään osteopatiahoitoon. Tänään on mun hoitopäivä. Miten sä muuten palaudut? Nyt tässä paljon treenataan tällä videolla, niin kommentoi tohon alas, että miten sä tykkäät niinku palautua ja mikä on sulle palauttavaa puuhaa. Niin, se olisi perjantai ja ollaan tultu tänne meidän gettogymille. Se olisi sunnuntai eli juoksupäivä, niin tuu messiin munkaan lenkille. Siinä alkaa olemaan mun treeniviikko takana ja kiva kun katsoit tänne asti ja hei pistä kanava tilaukseen ja nähdään seuraavalla videolla.